Moi kaikille, olen Arno ja olen 23 vuotta vanha. Opiskelen suomea ja saksaa Konin yliopistolla ja olen kielitieteen ensimmäisen vuoden maisterin opiskelija. Ja minun progradun aihe on verbi tarjota. Ja tämä verbi tarkoittaa voida tehdä jotain, kun sinulla ei ole kylmä. Jo suomi tarvitse eräänlaista sanaa, koska siellä ei ole niin kuuma kuin Ranskassa. Ja minä tutkin, miten tämä verbi toimii suomen kielessä. Kaunin yliopistolla on erilaisia kursseja, joissa puhutaan kielten toiminnoista. Ja minulle on hyvä, että maisterin ohjelmassa suomen opiskelijat ovat muiden kielten opiskelijoiden kanssa kurssilla. Ja koska se antaa meille se auttaa meitä ymmärtää, miten voidaan analysoida kielten ominaisuuksia, ja se antaa meille erilaisia näkökulmia kieliin. Ja lopuksi jos minun täytyisi antaa teille yksi syy, miksi voisitte oppia kieliä Kaunin yliopistolla, mä sanoisin, että Kaunin yliopistolla on mahdollista oppia paljon kiinnostavia kieliä, joita ette voi oppia missään muualla Ranskassa. Siis älkää pelätkö uutuutta, ja moikka! Moi, minun nimi on Ludovic, olen opiskelija Kainin yliopistossa. Opiskelen suomea minun pääkielenä ja myös tanskaa. Kainissa sain osallistua erilaisille Kriskon laboratorion konferensseille, jotka käsittelivät kieltä, mutta myös ikonisuutta ja lintumuureita. Opiskelin semantiikan, morfologia, syntaksia ja viime vuonna sain mennä vaihtoon Helsinkiin ja opiskelemaan antropologia, kognitiotiedettä ja kieliteknologia. Kielitiedessä on siis vielä paljon asioita tekemään. Tänä vuonna olen opiskelija täällä Kainissa monikielisen kielitieteen maisterin ohjelmassa. Olen kiinnostunut siitä, kuinka tila konstruoidaan ja käsitellään ja kuinka ihminen ajattelee. Minun progradussa tarkastellaan tilallisia kodauksia ja suhteita, ja yritän työskennellä omaksumalla eri näkökulmia ja inspiroitumallakin erilaisista alueista. Kielitiede on sellainen alue, jossa on mahdollista katsoa maailman vapaasti ja miettiä siitä. Minun progradu käsitelle tilallista fiktiivisuutta. Se tarkoittaa, että joskus käytämme kieltä tavalla, joka ei sovi todellakaan todellisuuteen tai objektiiviseen todellisuuteen. Ja hyvä esimerkki on, että me voimme sanoa suomeksi, että joku ja kotiin, vaan tanskaksi joku ja kotona. Siis kysymys on, miksi löytyy sellaisia erilaisuuksia.